Hyvää huomenta ja tervetuloa uudelle videolle. Nyt on lauantai-aamu. Mulla alkoi tosiaan eilen kesäloma. Ja nytten ollaan ihan lomalla. En ole vielä tajunnut sitä oikein. Mut nyt tosiaan kello on 7:19. Ja ollaan Juhonkaan lähdössä tässä salille. Otan teidät tosiaan nyt mukaan mun viikonloppuun. Nyt on ihana viikonloppu luvassa. Ja tänään lähdetään tosiaan taas Lappeenrantaan päiväreissulle, joten ihana kesäinen päivä taas luvassa tänään. Paidastakin, että tuli hieman hiki. Nyt on tosiaan treeni tehty. Ollaan kotona ja kävin tuossa suihkussa äsken ja pesin hopeashampoolla hiukset ja nyt odotan, että hiukset kuivuu. Ja rupeen tässä pikkuhiljaa jo laittautumaan ja sitten olisi suunta kohti Lappeenrantaa. Hyvä, kun ei ole hiusten kuivaa ja niin mä kuivaan mun hiuksia tässä tuulettimen edessä. Täällä aletaan olla pikkuhiljaa valmiina. Mä laitoin tällaisen kivan mekon, mikä osti vähän aikaa sitten. Käydään tosiaan siellä Lappeenrannassa taas vähän kaupoilla. Ja sitten syömässä jossain kivassa paikassa. Niin ihana semmonen kesäinen päivä ja tuolla on tosi hyvä sää taas kerran. Kahvit matkaa ja menoks. Ai kamala, kattokaa mun nenää. Mä ajattelin, että mennään tonne satamaan syömään. Mutta en mä herra jumala kehtaa tällaisella naamalla lähteä mihinkään. Mulla on kaikki meikit lähtenyt nenästä ton maskin takia. Ja miksi mun nenä on ihan punainenkin vielä kaiken lisäksi? Okei, nyt on sitten plan B. Tossa on kiksi tossa kauppakeskuksessa, niin me mennään nyt sitten sinne. Tultiin siis nyt autossa käymään tuomaan ostokset tähän. Niin mä tajan käydä tosta kiksistä etsimässä, jos siellä on jotain meikkipuuteria tai jotain, millä mä saisin peitettyä tän mun punaisen nenän. Kun ei tietysti itellä tullut mukaan mitään meikkiä otettua ja mulla on täällä kaikki maskin takia lähtenyt myöskin. No niin, problem solved. Löysin kiksistä tällaisen meikkipuuterin. Katsotaan nyt miten se tekee työnsä. Ainakin se myyjä suositteli tätä, että tää peittää hyvin. Now let's go home. No niin, Lappeenranta reissu alkaa olla nytten ohi. Yritettiin äsken käydä tuossa kuvailemassa, mutta ei oikein jotenkin onnistunut. Käytiin syömässä tosiaan tuossa Don Papa pizzeriassa satamassa. Oli hyvää ruokaa ja nyt on maha ihan täynnä. Ja sitten käveltiin vähän siellä satamassa ja tuossa keskusta-alueella. Niin oli kyllä kivaa ja löysin ihanan uuden mekon ja Juho löysi vihdoin shortsit. Vihdoin kotona melkein.
Ei on pakko mennä hissille, me ollaan niin poikki. Oho, tuntuu, että ei niinku jaksa enää olla jalkojen päällä ollenkaan. Ostin tällaisen ihanan mekon tuolta Verumodasta tänään. Tää on ihan sikakiva. Ja joo, ollaan täällä, otetaan ihan pikkasen viiniä ja sitten lähdetään terassille yllättäen. Huomenta päivää sunnuntai. Piti hetki miettiä, että mikä päivä tänään on. Mutta joo, sunnuntai on tänään. Ollaan täällä siis herätty no ajat sitten jo. Kello on siis nyt jo 2 päivällä. Mä oon tässä editoinut videoa aamulla ja ottanut iisisti ja syönyt aamupala ja näin. Ja nyt me ollaan lähdössä rannalle vihdoin ja viimein, kun meni vähän aikaa, kun latasin tätä videoa YouTubeen. Mutta nyt vihdoin lähdetään uimaan. Rannalla on nyt käyty ja sieltä tultiin kotiin, kun tajuttiin yhtäkkiä vaan silleen, että hei hetkinen, meillä tulee kiire kohta. Kun siis me tänään lähdetään leffaan, siis varmaan 2 vuoteen ei ole käyty leffassa. Mennään katsomaan Fast and Furious 9. Niin ihan tosi kivaa. Laittauduin just valmiiksi äsken ja sitten pitäisi lähteä ostaa ehkä jotain pientä herkkua sinne leffaan. Siis tää on niin perus aina kun me ollaan just lähdössä. Siis mä oon jo menossa ovesta ulos, niin Juho rupee hommailee kaikkea ihan randomia. Mitä sä teet? Ja tätä ei voinut tehdä aikaisemmin, koska... Ei kereinen, kun ei ollut akkua. Niin. Käytiin ostaa pikkusen leppoevästä. Siellä on panttereita, Pepsi Maxia tietysti ja vähän sipsiä. Mennään. No. Ja Juho vetää vähän tässä jotain senttipizzaa ennen leffaan menoa. Kyllä mä näen paraa. Jep, jep. Vitsi, mä oon tänään ollut kyllä nyt laiska tämän kuvaamisen kanssa. Ei voi niinku muuta sanoa. Mutta joo, käytiin tosiaan siis siellä leffassa. Oli kyllä mun mielestä aika hyvä elokuva. Mut meinasin nukahtaa sen aikana. Siis, ja se oli vielä kunnon semmonen toimintakohtaus, että kunnon reiskintä ja hirveä melu ja mä menisin vaan nukahtaa. Että huomaa kyllä, että taitaa pikkasen väsyttää. No tietty eilen sitten valvottiin aika myöhään, niin jäi yöunet ehkä vähän vähäiseksi. Joo, siis tultiin kotiin, käytiin ruokakaupassa ja siis niinku... Siis hölmöä, että mä en oo jaksanut kuvailla oikein, on vaan silleen siis mä voisin vaan nukkua koko ajan. Ja siis kello on jo vähän yli 10. Ja tänään mulla on siis ollut treenistäkin lepopäivä, koska mun kroppa on ihan superjumissa. Siis ihan älyttömän jumissa. Et tota, siis kiva kun se leffan jälkeen, kun oli istunut se yli 2 tuntia siinä paikallaan. Ja sit kun nousi ylös, niin tuntui, että ei pysty edes kävelläkään, kun jalat oli niin kipeät. Niin, ehkä ihan hyvä, että tänään on ollut lepopäivä. Mut me ajateltiin Juhonkaan vielä, että mennään käymään iltauinilla. Yllätys, yllätys. Ja mietin jo, että jaksanko jos lähtee mihinkään iltauinille enää, kun on oikeesti niin väsynyt. Mutta että voisin nukahtaa tähän paikkaan ja kroppa ei jaksa liikkua ollenkaan. Mut mä haluan uimaan. Täällä on niin kuuma täällä sisällä, että sit se virkistää kyllä ihan älyttömästi, kun menee vaan sinne järveen. Ja sit ehkä saa paremmin nukuttuakin sen jälkeen, kun on vähän raikastunut. Ja tuntuu niin oudolta, että nyt, no huomenna on mun ensimmäinen virallinen lomapäivä. Ja mulla on semmonen olo, että joo, arki alkaa ja pitää mennä töihin ja kaikkea, mutta ei mun tarvii mennä töihin koko kuukautena. Ja mä en vieläkään käsitä sitä, mä oon ihan silleen, what? Mutta Juholla on kyllä harmillisesti ensi viikolla nyt maanantaista torstaihin töitä. Se ei saanut nyt sen lomaa silleen yhtenäisesti putkeen kokonaan, niin se joutuu nyt mennä töihin vielä. Se oli nytten tosiaan tän viikon lomalla. Ja nyt välissä käy sitten töissä. Ja no ensi viikko on kyllä taas niin kiva viikko. Tietysti mun ensimmäinen lomaviikko. Ja me lähdetään mun perheen kanssa Lappiin Ylläkselle. Ollaan siellä semmonen päälle viikko. Ja tehdään vaikka mitä kivaa siellä sitten mun perheen kanssa. Ja Juho tietysti lähtee mukaan myös. Niin. On kyllä ihana loma tulossa. Ja täällä taas, missäpä muuallakaan. No niin, uimassa on nyt käyty. On taas niin hyvä olo sen jälkeen. Ja virkisti niin paljon, ei vaan viittänyt ihan kauhean kauan olla siellä, koska Juho ei uinut, niin sit se oli siellä itikoita syötävänä rannassa oottelemassa mua.
Mutta kyllä otin taas kaiken ilo irti ja siis mä oon ihan kunnon vesipeto. Mä voisin pulikoida siellä tuntikausia. Mut joo, mä sanon nyt tänne heipat teille tän videon osalta. Kiitos kun oot kattonut tän videon, toivottavasti oot tykännyt. Ja pahoittelen, että nyt en oo niin hyvin jaksanut tänäänkään kuvailla. Mä yritän ruveta nyt nukkumaan täällä kuumuudessa. Täällä on aika tukalan kuuma taas täällä meidän kodissa, mutta koitetaan selvitä. Mut joo, laita tosiaan peukkuu ylöspäin, jos tykkäsit tästä videosta. Jos et ole vielä tilannut mun kanavaa, niin laita ihmeessä se nyt viimeistään tilaukseen. Oisin tosi kiitollinen siitä. Ja me nähdään sitten seuraavan videon parissa.